sähköasennusten kaapelointi ja ryhmittely. Sitten kun sähköasennusten sijoituspiirustus on valmis, eli pistekuva, voidaan siirtyä kaapeloinnin pariin. Ennen kuin aloittaa kaapeloinnin, tulee sähkökeskukset sijoittaa kuvaan, niistä löytyy oma video. Hyvä on myös tehdä valmiiksi kaapelituotetietokanta, niistä löytyy myös oma video. Itse kaapelointi kannattaa aina aloittaa noilla tietoliikennejohdotuksilla. Ne mä oon tässä tehnyt valmiiksi, löytyy erillinen video niistä. Nyt voidaan sitten siirtyä itse näihin pistorasioiden valojen ja muiden kaapelointiin. Kaapelointi tapahtuu sillä tavalla, että meillä pitää olla Electrical-sovellus. Mennään tänne Layout-kohtaan ja valitaan täältä piirrä johdotusta. Mä piirrän aluksi vaikka tuohon ton pistorasiakaapeloinnin. Ja niissä se periaate on sen tyyppinen, että keskusta lähimmälle pistorasialle tuodaan syöttö. Sitten voidaan ketjuttaa noin 10 pistorasiaa. Tarkoittaa käytännössä paria vierekkäistä makuuhuonetta. Eli kaapelointi lähtee liikkeelle tällä piirrän johdotusta. Täältä uppoasennusjärjestelmä automaattisena. Korkeus pistorasiat mä laitan nyt lattian kautta. Tää on kakkoskerroksessa. Ja sitten kaapelityyppinä mä käytän 3x2,5 S. Tuon johdinmerkinnän mä otan tosta pois. Ja sitten mä voin lähteä tästä piirtämään. Eli tossa hiiren vasenta. Ja taas mä pyrin tekemään tähän mahdollisimman lyhyen merkinnän, mutta semmoisen kuitenkin, että siihen mahtuu ryhmä toi johdon tieto. Ja tässä vasenta sillä tavalla, että se nuoli tulisi keskukselta päin, joka on siis tuolla. Tällä tavalla. Ja nyt kun siinä on toi lyhyt pätkä, niin mä valitsen tästä ryhmä. Ryhmän numeroa mä en täytä vielä. Keskukseksi mä valitsen tuolta ryhmäkeskus. Tähän lähtötekstiin mä kirjoitan, että mikä huone on kyseessä. Tämä on tietysti aluksi tyhjä, mutta tämä nyt muistaa, mitä mä oon viimeksi kirjoittanut. Suojalaite. Mä laitan tähän C-käyrän 16 amperin suojalaitteen. Ryhmäjohdoillahan se on 0,4 sekuntia toi poiskytkentäaika. Symboliksi mä valitsen täältä 2D-layout-valikosta tämmöisen ympyrän, missä on nuoli. Ja sitten lähtötekstiksi tähän symbolipakettiin. Mä valitsen tää Distribution Post-valikosta. Voin näyttää ihan, että mistä toi löytyy. Eli lähdöt, sulakkeet on järjestelmä. Eli noi on katkaisijoita, vikavirtalähdöt. Ja tässä tapauksessa tämmöinen yhdistelmä, missä on johdonsuoja, katkaisija ja vikavirtasuoja samassa. OK. Ja nyt tämän voikin sitten sijoittaa kuvaan tuosta OK:lla. Tuolla tavalla se tuli. Mä lisään tuohon väliin sen johdinmerkinnän vasenta ja oikeeta. Lisää johdinmerkintä. Näin. Sitten tätä samaa johtoa voi lähteä piirtämään kahdella eri tavalla, eli painamalla tosta tai sitten tämän päällä vasenta ja oikeeta piirrä tätä johdotusta. Nyt mä otan tämän johdinmerkinnän tosta pois, koska se riittää, että se on tuossa syötössä, ei tarvi koko ajan toistaa. Merkitään tosta, lähdetään painamaan vasenta ja näissä pyritään piirtämään mahdollisimman todellinen reitti, mutta aina se luettavuus menee etusijalle. Eli kierretään taas tapauksessa sekä noi väkäset että noi muut merkit. Nyt tuossa välissä korko vaihtuu. Se voidaan vaihtaa koska vaan. Tuossa 200 ja noin vasenta ja mennään takaisin lattialle. Ja sitten tästä tämmönen pieni kiekara tällä splinillä. Tosiaan kaapeleiden pituuden laskennan ja muiden kannalta, niin pyritään piirtämään mahdollisimman todellinen reitti, mutta tietenkin kun tämä on uppo, niin se pitää piirtää kaarevana. Tuossa painan vasenta ja tuossa vasenta. Näin saatiin kaapelointi pistorasioille piirrettyä. Piirron jälkeen voi painaa eskiä. No mitä erityishuomioitavaa on kytkimien johdotuksessa? No valitaan tästä tämä piirrän johdotusta. Nehän tulee katon kautta. Tietysti pitää tietää, mikä tämän tilan korkeus on. Mä laitan tuosta nyt muu ja valitsen siihen 2550. Näähän saa sieltä leikkauskuvasta. Ja kaapelityyppinä 2x1,5 riittää kytkimelle. Ja tämän mä laitan, kun se poikkeaa tuosta nollavaihesuojamaasta, niin merkin näkyville.
Aloitetaan aina kytkimeltä valaisimelle päin. Silloin tulee oikea järjestelmä. Painetaan eskiä. Voi laittaa vaikka hiiren tähän lepäämään, niin se näyttää, että se meni tuonne 25C-hen. Eikä sitten tässä tapauksessa tuohon 251C-hen. Valaistukselle tulee tietysti syöttö. Otetaan tuosta piirrä. Ja syöttö niin tarvii tietysti nollan vaiheen ja suojamaan. Ja 10 amperilla se on 1,5. Nämä muuthan täällä säilyy samanlaisena. Ja syötössä voi olla johdinmerkintä. Painan tuossa vasenta. Vasenta ja taas niin, että se nuoli tulee keskukselta päin. Tuommoinen lyhyt häntä tuohon ja ryhmä. Ja tähän mä kirjoitan, että valaistus. Muutenhan tuo tila säilyy samana. Taas semmoinen muutama vierekkäinen huone pystytään tekemään samalla. Ja laitan tuohon 10 amperia. Ja merkit samanlaisia. Eli valaistushan tarvii nykyään myös vikavirtasuojan tämmöisessä perusasuintilassa. Ok. Ja se tuli siihen. Palovarottimista. Mä teen semmoisen yhden ketjun sillä tavalla, että nämä on vaikka tämän kerroksen palovarottimet on yksi ketju. Siinä ei ole mitään sen ihmeempää. Mutta tässä on tämmöiset perusasiat tästä kaapeloinnista ja ryhmittelystä. Tästä tietysti lenkitettäisiin noihin viereisiin huoneisiin.